Mulle oli annettu aiheeksi tänään olkapään kiputilat ja niistä puhuminen. Ja ajattelin käyttää noin 3 varttia olkapää kiputilojen yleiseen läpikäyntiin. Tietty siinä on hirveän iso määrä asiaa ja mennään aika pintapuolisesti läpi. Mutta jos tulee kysymyksiä, niin kysykää, pysähdytään. Ja sitten toivottavasti meillä olisi aikaa sit lopussa hieman vastata vielä, jos tulee mieleen erityisesti askarruttavia asioita. Mä toimin TYKSissä ortopediylilääkärinä ja mä olen koulutukseni saanut itse olkapääkirurgiaan ja olkapääortopediaan. Tämä sillä lailla mulle hyvin tuttu aihe, mutta mun olkapäätä ei ole koskaan leikattu. Et semmoista kokemusta mulla henkilökohtaisesti ei ole, vaikka olenkin aika monta olkapäätä itse leikannut. Kuinkas monen olkapää täällä on leikattu? Aika paljon. Kokemusta siis löytyy. Eli yhdessä meillä on aika paljon nyt tässä tietämystä. Tuki- ja liikuntaelinsairaudet yleisesti niin on todella yleinen vaiva. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin kaiken näköistä kremppaa tulee. Itse kullekin olkapääkipu muodostaa ison osan kaikista tuki- ja liikuntaelinvaivoista. Se on toiseksi yleisin vaiva. Jos suomalaisilta, kun kysyttiin Terveys 2000-tutkimuksessa, että onko olkapää ollut kipeä viimeisen kuukauden aikana, niin 1/3 aikuisväestöstä vastasi, että kyllä. Eli se on todella yleinen vaiva ja mä uskon, että tässäkin porukassa olkapäävaivoja on. Niin kuin yleisestikin yksi tässä käyrässä tai kuvaajassa, mitä näkyy tässä, niin tämä on mielenkiintoinen löydös sekin, että mitä iäkkäämmäksi tullaan, niin sen enemmän tuki- ja liikuntaelin vaivoja sitten myöskin tulee. Ja tämä on totta myöskin olkapäävaivoissa. Olkapää on ihmisen liikkuvin nivel. Sehän niin kuin heiluu tuo olkapää niin kuin puolipallon muotoisella liikealalla ja se liike muodostuu lapaluun liikkeestä vasten rintakehää ja olkanivelen liikkeestä eli olkaluun liikkeestä suhteessa lapaluuhun. Ja niin kuin tästä kuvasta nähdään, niin se on aika tommonen monimutkainenkin ja tarkkaa lihaskoordinaatiota vaativa asia. Ja sen takia lihaksisto onkin niin kuin erityisen huomion kohteena ja todella tärkeä asia aina kun olkapäävaivoista puhutaan, aina kun olkapäävaivoja kuntoutetaan, niin lihaksistoon ja lihaskoordinaatioon pitää kiinnittää erityistä huomiota. Siinä on 2 tärkeää asiaa. Toinen on se, että lihakset aikaansaa liikkeen, eli tätä olkaniveltä, olkaluun pallomaista päätä ympäröi tämmöinen kiertäjä kalvosin jänteistö, 4 lapalihasta, niiden jänteet, jotka kiinnittyy tuohon olkaluun kupeeseen ja jokainen aikaansaa 1 suunnan liikkeen. Eli se liike tulee näiden lihasten supistuessa, mutta samalla kun lihakset supistuu, niin ne painaa sitä niveltä paikalleen ja tukee sitä niveltä nivelkuoppaansa. Jos tämä lihaksisto puuttuu tuosta ympäriltä, niin se nivel on täysin epävakaa, eikä pysy lainkaan paikallaan. Ja niinpä tämä kiertäjäkalvoisin on keskeinen sen nivelen tukevuuden, mutta myös sen toiminnan kannalta. Tässä oikeastaan tämä on ehkä tämmöinen tärkein kuvaaja, mitä tästä esityksestä nyt ehkä voi muistaa. On se, että olkapäävaivoja on paljon. Ne alkaa erityisesti keski-iän jälkeen, naisilla enemmän kuin miehillä. Ja se, miten tämä näkyy sitten niin kuin terveydenhuoltokoneistoa työllistävänä asiana, niin meillä on potilaita kaikista ikäryhmistä siten, että jonkun verran on potilaita, joilla on nuorella iällä epävakautta, nivele ei tahdo pysyä paikallaan. Sitten on keski-ikäinen porukka, jolla on jännevaivoja. Tämän lihaksiston jänteet, niihin voi tulla
ärtymystä, pieniä repeämiä. Ja sitten meillä on vanhempi väestö, jolla on nivelkulumaa. Ja tämä ikään kuin kasvaa, tämä potilasmassa tänne oikealle mentäessä. Eli täällä kuluma ja jännevaivaisia on erittäin paljon. Olkapää potilasta ja olkapää vaivaa, kun me sitten tässä ihmettelemme tätä, mistä mikäkin johtuu, niin on keskeistä tietää, että miten tämä on alkanut tämä vaiva. Onko se niin, että siellä on yksittäinen tapahtuma, vamma, joka on tapahtunut ja sitten sen jälkeen alkanut vaiva, vai onko niin, että on alkanut ilman mitään erityistä tapaturmaa. Se on tärkeä tieto. Sitten on hyvä tietää se, että mikä se on se nimenomainen haitta, mitä siitä aiheutuu, onko se niin, että se ei toimi se olkapää, sitä ei kättä, ei saa ylös, vai onko se vaan kipeä, mutta toimii hyvin. Aikaisemmat hoidot, mitä on tehty, onko leikattu mahdollisesti. Mitä odotuksia sillä kädellä tai raajan toiminnalla on? Pitääkö sitä pystyä pelaamaan tennistä vai riittääkö, että juo kahvia? Monenlaisia odotuksia on. Tupakointi on tässä erikseen nostettuna asiana. Tupakointi on keskeinen riskitekijä olkapää jänne ja rustosairauksille ja myöskin negatiivinen riskitekijä hoidollisessa mielessä. Jos tupakoi ja yritetään hoitaa olkapää kipua, kiputiloja, niin ennuste on huonompi kuin että jos ei tupakoi tai jos tupakoi, niin parhaassa tapauksessa lopettaa. Eli kannustetaan tupakoimattomuuteen ehdottomasti. Sitten me katsotaan vähän ryhtiä, lavan toimintaa, olan liikeratoja, lihasvoimaa, koko käden toimintaa, sitten yleistä tilannetta ja kuvantamisista röntgenkuva tässä esimerkkinä on tärkeä. Tuosta ryhtimielestä, niin tässä me voisimme ehkä tehdä tällaisen pienen, jos ne ei ole pakko, mutta ne, jotka nyt niin kun jaksaa ja malttaa, niin tähän alkuun pieni tämmöinen liikeharjoitus, että jos te nousette vähän seisomaan. Niin koitetaan sillä lailla, että nyt seistään ryhdikkäästi ja sitten nostetaan kädet sivulta ylös. Hyvin nousee kädet ja näin. Ja nyt koitetaan sillä lailla, että pistetään leuka eteen, ryhti huonoksi ja koittakaapas nyt nostaa käsiä ylös. Se vaikuttaa huomattavan paljon se, että miten meidän yleinen ryhti ja rangan ryhti on. Kiitos harjoituksesta, nyt voidaan istua alas. Eli koko yläkroppa, rangan, lavan hallinta on keskeinen tässä olan liikkeessä. Mä ajattelin, että käydään nopeasti läpi näitä tässä kolmea, instabiliteetti, jännevaivat, kulumavaivat. Ja sitten sen lisäksi on muutama muu asia vielä, mistä mä ajattelin siinä välissä vielä puhua, niin käydään läpi näitä tavallisia vastaan tulevia ongelmia. Eli ensin epävakaus, eli instabiliteetti. Olkapää voi lähteä pois paikaltaan esimerkiksi kaatumistapaturman seurauksena. Jos kaatuu, käsi jää pahasti taakse, niin olkapää saattaa tipahtaa pois kuopastaan. Tämä on tavallisesti nuorten miesten jääkiekkovamma, voisi sanoa näin. Eli paljon liittyy urheiluun, kontaktilajeihin. Ja sen takia, kun katsoo väestössä, niin tässä 20 ikävuoden kohdalla on tämmöinen selvä esiintyvyyshuippu. Eli 20-30-vuotiaat miehet on erityisesti riskissä. Mutta sitten, mikä on mielenkiintoista, niin sitten vanhemmalla väellä pikkusen lisääntyy myöskin tämä ilmaantuvuus, eli olkapää sijoiltaan meno ja
tapahtuu kaatumistapaturmien seurauksena myös iäkkäillä. Tässä on tämmöinen kolmiulotteinen tietokonetomografiakuva olkapäästä, jossa tässä on lapaluun nivelkuoppa ja tämä pallo, olkaluun pallo on tippunut tänne eteen alas suhteessa siitä nivelkuopasta. Se ei ole vasten tätä pintaa, eli olkaluu on pois, olkanivel on pois paikaltaan. Jos tämmöinen tapahtuu, tämmöinen sijoiltaan menon vamma, niin silloin tietenkin olkanivel täytyy laittaa takaisin paikalleen. Se on se hoito. Ja se menee kaikkein helpoiten sillä lailla paikallaan, että sitä kättä roikottaa alaspäin. Eli roikottaa alaspäin ja hieman vetää, niin se usein lumpsahtaa itse pois, itse takaisin paikalleen se olkanivel. Se, mikä tästä tekee ongelman, tästä vaivasta ja tästä vammasta, on se, että aina kun olkanivel menee pois paikaltaan, niin aina menee joku paikka rikki. Ei ole tarkoitettu niin, että olkanivel tippuisi pois paikaltaan, ja niinpä olkanivelen nivelsiteet voi repsahtaa rikki, tai voi palloon, tähän olkaluun pallopintaan tulla tämmöinen painumamurtuma, tai tästä lapaluun kupista voi reuna murtua, eli tulla tämmöinen luinen vamma, tai voi mahdollisesti tulla jänne repeämä. Ja jos tällaisia vammoja tulee, niin on suuri riski sille, että se olkapää jatkossakin menee pois paikaltaan. Eli jos menee olkapää paikaltaan, niin hoito on, että se laitetaan takaisin paikalleen. Sen jälkeen kuntoutetaan olkapäätä, ja jos se menee uudestaan pois paikaltaan, niin sitten siihen leikkauksellisesti puututaan. Mutta se kerran pois paikaltaan meno ei itsessään ole vielä vaarallista. Jos toistuvasti menee pois paikaltaan olkapää, esimerkiksi niin, että nukkuessa saattaa tippua pois paikaltaan, tai jos laittaa turvavyötä, ottaa ylähyllyltä jotain, olka tippuu pois paikaltaan, niin leikkaushoito on hyvä hoito siinä tapauksessa. Etenkin, jos siellä taustalla on ollut tapaturma, eli se on lähtenyt liikkeelle siitä, että olka aikaisemmin oli ihan kunnossa, sitten tuli tapaturma, ja sen jälkeen on toistuvasti tämmöinen sijoiltaan meno oire, niin siinä tapauksessa leikkaushoito on hyvä vaihtoehto. Ja tässä on nyt vain yksi tällainen menetelmä, mikä on hyvin yleisesti käytössä meillä TYKSissä, jossa tämä tukevoitetaan tämä nivel niin, että siihen nivelkuopan reunaan laitetaan tämmöinen luujänne siirre, jonka jälkeen se nivel pysyy jälleen hyvin kuopassaan. Toistuvan sijoiltaanmenon ongelma on se, että se tietenkin on suuri haitta elämänlaadulle, jos sitä pelkää jatkuvasti, että olkapää tippuu paikaltaan. Mutta sitten myöskin se, että joka kerta kun se menee pois paikaltaan, niin aina saattaa tulla uusi vaurio. Ja myöskin vaurio sille rustopinnalle. Toistuva sijoiltaanmeno kuluttaa lopulta sen nivelen rikki. Et jos siihen jää sijoiltaanmenotaipumus siihen olkapäähän ja se on haitta, niin leikkaushoito on hyvä vaihtoehto semmoisessa tilanteessa. Tämä jänne repeämä asia on iso probleema. Eli potilaita on paljon, koskettaa sanoisin tästäkin salista varmasti isoa osaa tämän tyyppinen jännekipuilu. Tämä kiertäjä kalvosin, niin kuin äsken siinä kuvassa nähtiin, niin ympäröi olkaluun päätä. Eli tässä on olkaluun pää, jota on vähän värjätty siten, että nämä neljä jänteen kiinnityskohtaa on merkitty kukin eri väreillä. Ja tässä sitten on tämmöinen dissektiokuva, missä nähdään nämä jänteet kiinnittyvän tähän olkaluun päähän. Ja kukin jänne ja sen perässä oleva lihas, kun supistuu, niin liikuttaa olkaniveltä yhteen tiettyyn suuntaan. Tämä jänteistö tässä, kiertäjäkalvosin jänteistö, niin se saattaa tapaturman seurauksena jälleen tai sitten rappeuma pohjalta pikkuhiljaa hapristua, heikentyä, siihen voi tulla pieniä repeämiä ja sitten yhden vaikka kaatumisen tai muun seurauksena niin vähän isompi repsahdus, jolloin
pahimmassa tapauksessa niin se liike ei enää välitykään siihen olkaluuhun, vaan olkaa esimerkiksi ei saa nostettua enää ylös tai kierrettyä ulos. Eli se liike, voima häviää siitä olkapäästä. Tämä on sillä lailla vaikea asia, että ei ole yksiselitteisen selvää, että onko kyseessä yksittäinen tapaturma, koska käytännössä aikuisiällä, viisikymppisillä, siitä ylöspäin kaikilla on jänne rappeumaa jo siellä taustalla. Ja se, että mikä osuus siitä aiheutuu siitä aikaisemmasta rappeumasta, mikä osuus sitten siitä yksittäisestä tapaturmasta, niin se on aina semmoinen sitten vähän niin kuin hankalakin asia. Mutta jos on niin, että tulee tapaturma, aikaisemmin olkapää on toiminut hyvin ja sen tapaturman jälkeen liike häviää täydellisesti, olkaa ei saa enää ylös tai sitä ei saa kierrettyä ulos, niin semmoisissa tilanteissa leikkaushoitoa kannattaa miettiä. Jos on taas niin, että olassa ei ole mitään tapaturmaa ja vaiva on tullut pikkuhiljaa, liike on edelleen hyvä, kaikki onnistuu, mutta on vaan kipua, niin semmoisessa tilanteessa kannattaa mahdollisesti mieluummin odottaa. Eli ehkä mennään tänne tämmöisen degeneraatioasian suuntaan. Tässä on video, kuva potilasta, joka on pudonnut katolta. Hän on tullut olkapäälleen alas ja oikea olkapää on voimaton. Tuossa yritän vastustaa hänen liikettään, niin huomaatte, että se liike, loitonnusliike kädessä eikä tuommoinen kyynärpään nostoliike, se ei oikein tahdo onnistua, eli se on helposti kuperattavissa pienelläkin voimalla. Hän ei pysty sitä liikettä tekemään, koska se kiertää kalvosin jänne on rikki. Ja tämmöisessä tilanteessa sitten hoito on leikkaushoito, tässä on tapaturma taustalla, tähystystoimenpide nykyään, eli olkanivelen ympärille tehdään muutama pistoreikä, kameralla mennään niveleen, tässä näkyy olkaluun pää siinä aikaisemmassa kuvassa ja sitten tässä vastaavasti tämä jänteen kiinnityskohtaa työstetään siellä leikkauksessa ja sitten sen jälkeen tämmöisillä lanka-ankkureilla se jänne solmitaan takaisin siihen kiinnityskohtaansa paikalleen. Sen jälkeen sitä olkapäätä kuntoutetaan pitkä pätkä ja kestää noin vuosi ennen kuin se toiminta on palautunut normaaliksi. Parhaimmillaan tuommoisen leikkauksen lopputulos on hyvä, jos se indikaatio, se lähtökohta on ollut sille toimenpiteelle oikea. Eli tapaturmainen tämmöinen akuutti voimanpuutos siinä kädessä. No sitten meillä on tämmöinen väliotsikko, joka puuttuu siitä janasta, mitä alussa esitin, eli tämmöinen jäätynyt olkapää. Ja ajattelin ottaa tämän silti esille, koska tämä on todella tavallinen asia ja erittäin tavallinen diagnoosi myöskin. Ja uskon, että teistäkin moni on kuullut puhuttavan jäätymisestä, jäätyneestä olkapäästä. Jäätynyt olkapää tarkoittaa olkapään liikkeen häviämistä. Elikkä reaktiivinen asia, jossa nivelkapseli yhtäkkiä ärtyy. Siinä voi olla joku pieni tietynlainen tapaturma, venähdys, nytkähdys tai muu ärsyttävä tekijä, joka aikaansaa tämän reaktion, mutta siinä nivelkapseli ärtyy niin, että ulkokierto, niin kuin tuossa huomattiin, niin jää vajaaksi ja loitonnusliike jää vajaaksi. Ja sitten siihen liittyy myöskin kipu, kova kipu siihen siihen
vaiheeseen. Eli tässä huomataan, että jää tuo loitonnus jää vajaaksi ja sitten ulkokierto jää vajaaksi, eli hän ei saa kättä kierrettyä ulos. Se, mistä tämmöinen vaiva johtuu, niin sitä ei tiedetä. Jostain syystä se nivelkapseli vaan ärtyy. Se tiedetään, mitä tapahtuu, eli se nivelkapseli ärtyy, siihen tulee arpimaista muutosta, se paksunee, se aiheuttaa kipua, mutta se laukaiseva tekijä on epäselvä. Tämä on tavallinen vaiva erityisesti keski-ikäisillä naisilla. Noin 50-vuotiailla naisilla, jos olkapää tulee ilman tapaturmaa kipeäksi, liike alkaa hävitä, niin voi arvata, että se on jäätynyt olkapää. 20% tämä tulee myöskin toiselle puolelle sen jälkeen, kun ensin toinen puoli on sairastettu. Ja noin alle 10% onneksi se on molemminpuolinen niin, että se on yhtä aikaa kummassakin olkapäässä. Riskitekijät, jotka tähän altistaa, on tosissaan naissukupuoli, diabetes, ehdottoman suuri riskitekijä, leikkaustoimenpide tai mikä tahansa tapaturma. Ja sitten meillä on tällaisia muita sairauksia, joihin liittyy tämä jäätyminen myöskin. Tämä jäätyminen on siinä mielessä kauhean positiivinen asia, että tästä jäätymisessä tässä niin kuin käy erinomaisesti toteen tällainen vanha viisaus, että lääkärin tärkein tehtävä on viihdyttää potilasta sillä aikaa, kuin sairaus jatkaa omaa vääjäämätöntä kulkuaan. Ja tämä on nimenomaan totta tässä vaivassa, nimittäin tämä menee itsestään ohi. Eli se jäätyminen, kun alkaa, niin alkaa kipu. Sitten se liike alkaa pikkuhiljaa hävitä. Ja kunnes liike on hävinnyt niin, että se olkanivel ei kierry enää kunnolla ulos ollenkaan. Toinen kiertyy ulos, niin toinen olkapää ei kierry, ei loitonnu, kun toinen loitontuu. Sen jälkeen, kun kipu on saavuttanut maksiminsa ja jäätyminen on saavuttanut maksiminsa, liikettä ei enää ole, alkaa rauhoittuminen ja se reaktio menee ohi. Eli se sammuu se arpireaktio ja sen jälkeen pikkuhiljaa, kun sitä kättä käyttää, niin se venyy takaisin normaalin liikelaajuutensa se nivelkapseli. Tämä on riippumaton siitä, mitä tehdään. Oiretta lääkitään ilman muuta, eli kipua kannattaa lääkitä. Kylmä pakkaushoito on hyvä kipulääke. Sitten tulehduskipulääkkeet, ne ei aina teho ihan erittäin hyvin olkapääkipuun, mutta kannattaa koittaa. Voi koittaa, jos siinä akuuttivaiheessa, niin voi koittaa laittaa kortisonia sinne nivelen sisälle. Mutta sinänsä näille ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että kauaksi tässä kestää. Tämä menee niinku oma rataansa riippumatta mitä tehdään. Ja tämä voi olla, tämä keskimäärin tämä aika on 18 kuukautta. Keskimäärin. Se tarkoittaa sitä, että joillain siinä menee yksi vuosi, jollain voi mennä 4. Mutta niin kuin sanottu, niin se hankalin asia, niin tässä on tietty se kipu. Se kipu, kun menee ohi, niin sitten se voi olla vähän jäykkä ja jähmeä ja moni tulee tämän kanssa toimeen. Ja tässä tosissaan kannattaa ottaa sillä lailla, niin kuin, tämä on hyvin positiivinen asia, koska tässä on rakenteet on ehjät, ennuste on erittäin hyvä, mutta kiusallinen vaiva. Mutta mitään sijaa leikkaushoidolle ei ole, eikä millekään muullekaan tämmöiselle invasiiviselle tai erityiselle hoidolle. Tämä menee itsestään ohi. Mutta tärkeää tietää, mistä on kysymys. Eli se täytyy niinku olla varma se diagnoosi, että tästä on kysymys. Ja sen takia se vaatii
täytyy ottaa röntgenkuvat olkapäästä ja katsoa, ettei ole muita syitä, jotka aiheuttaa tämän vaivan. No sitten, joo, olkaa hyvä. Ilmeneekö jäätymistä muissa nivelissä? Tämän tyyppisenä kuin olkapää jäätyminen, niin tällaisena tautina niin ei. Et se on jännä asia ja se tosiaan siinä oli tämä kuva tässä, niin tässä on jotain samaa tässä prosessissa kuin on tämmöisessä Dupuytren kontraktuurassa. Eli potilailla, joilla on Dupuytren kontraktuura, eli sormiin tulee semmoisia arpimaisia juosteita ja koukkuasento, niitä ei saa suoraksi. Niin näillä potilailla on myöskin paljon jäätymistä olkapäässä ja päinvastoin. Eli siinä on joku tämmöinen niin kuin arpeuttava asia, joka yhdistää, mutta sitä tosiaan, että mistä se tarkalleen ottaen johtuu, niin ei vieläkään tiedetä. Sitten olkapään niverikko oli siellä. Mä viimeksi pääsin tänne puhumaan yhdistyksen vieraaksi, niin puhuttiin niverikon hoidosta yleisesti ja nyt sitten erityisesti niin olkapään niverikosta. Olkapään niverikko on sekin todella tavallinen vaiva, lonkka, polvi, olkapää, tavallisia isoja niveliä, joissa niverikko vaivaa. Ja usein niin vielä, että se systeemisti etenee se tauti, että jos on polvissa kulumaa, todennäköisesti lonkissa kulumaa, todennäköisesti olkapäissä kulumaa. Siinä on vahva geneettinen alttius tälle nivelkulumalle. Eli ikään kuin tulee lisää, niin rustomuutoksia tulee ja vähän tosissaan perintötekijöistä riippuen, niin toisilla aikaisemmin, toisilla myöhemmin, naisilla enemmän kuin miehillä. Niverikossa on kyse siitä, että normaalisti kauniin pallopinnan päällystävä hyaliinirusto menee rikki, rapisee pois, halkeilee, lohkeilee, lopulta luu on vasten luuta nivelessä ja luu alkaa reagoida, siihen tulee reunakerrostumaa. Puhutaan tämmöisestä luuvalleista tai osteofyyteistä. Se nivelkapseli paksunee, ärtyy, kipeä, liike on huono ja nivel saattaa särkeä. Eli tämä on niverikko on tietyllä lailla myöskin erotusdiagnoosi sille jäätymiselle. Molemmissa vaivoissa on huomattavaa kipua ja liike on erittäin huono. No kipua, siinä oli kysymys, oli aikaisemmin jo kivun hoidosta, niin kipua tietenkin täytyy hoitaa. Se on haitallinen asia ja siinä mielessä kylmä hoito, geelipusseja, tämän tyyppisiä kylmäpakkauksia, niitä 10-20 minuuttia kerrallaan kangasväliin ja sitten tuohon olkapään päälle ja monta kertaa päivässä. Erityisesti ennen nukkumaan menoa, niin pääsee unen päästä kiinni. Sitten ihan normaali tulehduskipulääkkeet, niitä voi koittaa käyttää. Kuormitus on ehdottomasti yksi asia, joka ärsyttää olkapäätä, erityisesti jos on niverikko, sen takia työtehtäviä pitää ensin justeerata, sitä arkea järjestellä ennen kuin voi ajatella esimerkiksi tekonivelleikkaushoitoa olkapäässä. Jos tekonivelleikkaushoitoon lähdetään olkapään osalta, niin se tarkoittaa sitä, että fyysiset työt on tehty. Olkapään tekonivel ei ole tarkoitettu metsurihommiin eikä kuorma-auton ajoon eikä mihinkään muuhun raskaaseen. Et se on lähinnä semmoinen, se on arkeen ja siihen päivittäiseen toimintaan hyvä. Olkapään suurista tekonivelistä, jos vertaa polviin ja lonkkiin, on ehkä se nuorin ja vasta niin kuin tavallaan semmoisessa kasvuvaiheessa oleva asia, mutta kehitystä on tapahtunut paljon
Ja nyt näitä malleja, miten olkapäätä voidaan rekonstruoida tekonivelmielessä, niin niitä on useita erilaisia vaihtoehtoja. Ja tässä on tämmöinen varrellinen anatominen tekonivel, missä lapaluun puolelle tulee tämmöinen polyeteeni eli ämpäri muovista tehty muovikomponentti, joka päällystää lapaluun pintaa, ja sitten kromikoboltti teräs pallopinta, joka toimii liukuparina vasten sitä muovia. Tässä mallissa se kiinnittyy olkaluuhun tämmöisen varren avulla, mutta yhä enemmän mennään tämmöisiin niin sanottuihin varrettomiin ratkaisuihin, jotka säästää luuta, parantaa sitä asemointimahdollisuutta ja toimii kaiken puolin hyvin, eli sinne olkaluun puolelle tuleekin pelkästään tämmöinen pieni nappi, johon tämä pallo kiinnittyy. Tässä on tällaiset anatomiset tekonivelmallit, mutta tässä toisella puolella on kokonaan erilainen konsepti. Semmoisessa tilanteessa, jossa kiertäjä kalvosin, eli se jänteistö, jossa aikaisemmin puhuin, jos se puuttuu tai ei toimi, niin silloin se nivel ei pysy paikallaan. Ja jos laitetaan tällainen tekonivel tilanteessa, jossa kiertäjäkalvosin on rikki, niin se ei tule pysymään paikallaan se nivel ja aiheuttaa enemmän ongelmia kuin mitä lähtiä päälle oli. Ja semmoisissa tilanteissa täytyy turvautua tämmöiseen niin sanottuun käänteiseen malliin. Eli käänteisellä tarkoitetaan sitä, että tässä luonnonmukaisessa anatomisessa täällä lapaluun puolella oli tämä niin sanottu kuppiosa, niin nyt tässä käänteisessä täällä lapaluun puolella onkin se palloosa. Ja se kuppiosa onkin siellä olkaluun puolella, eli se ikään kuin napaisuus muuttuu. Ja tämä on mekaaninen asia. Tämä malli on huomattavasti tukevampi mekaanisesti kuin tämä malli, ja tämä pysyy paikallaan, kun tämä ei pysy, jos on semmoinen tilanne, että se jänteistö puuttuu. Noin määrällisesti suurin piirtein puolet ja puolet laitetaan näitä malleja nykyään. Ja se täytyy yksilöllisesti katsoa sitten, että kumpi on se tapa, millä mennään. Tähän liittyy enemmän kuormitusrajoituksia, toiminnan rajoituksia tähän ei-anatomiseen, mikä on ihan luonnollista, että näin on. Ja tämä taas muistuttaa enemmän sitä, mikä on niin kuin luonnonmukainen. Tässä käyrässä näkyy vähän näitä tämmöisiä toimenpidemääriä, lukuja, kuinka paljon näitä Suomessa laitetaan näitä tekoniveliä. Tässä on 100 000 henkilövuotta kohti, niin käytännössä yli 60-vuotiailla niin ollaan melkein 50-100 000 henkilövuotta kohti tässä laitossa. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että Varsinais-Suomen alueella, jossa on noin 500 000 henkilöä, niin silloin noin 250 tuommoista tekoniveltä laitettaisiin vuosittain. Se ei täysin pidä paikkaan, se määrät, mitä me laitetaan vuodessa, on noin 150-100 suurin piirtein siinä välissä, mitä näitä tekoniveliä laitetaan. Mutta yleistyvä tämä on tämä toimenpide. Tässä näette tällaisen toimenpiteen, mitä se käytännössä tarkoittaa. Tässä on röntgenkuva kuluneesta nivelestä. Täällä on tämä pallo on kulunut, se muoto on hävinnyt. Täällä on tämmöiset isot luuvallit. Rustopinnat pois, luut vastakkain, ja nyt tässä toimenpidevideossa, niin tässä nyt sitten tämä luulippa, mikä ympäröi tätä olkaluun nuppia, niin se ensin otetaan pois, sen jälkeen paljastuu tämä olkaluun pallopää, se kaulan osa, ja sen jälkeen se poistetaan toi vanha nuppi. Tämä on varsin robustia hommaa, niin kuin näkyy, eli saha soi ja vasara paukkuu. Lapaluun puolelle kiinnitetään se nappi, joka oli sitä
polyeteeniä, muovia ja sitten tänne olkaluun puolelle kiinnittyy tämä nuppi, joka oli metallia. Ja sen jälkeen tässä tämä jänteistö, joka sitä ympäröi sitä niveltä, suljetaan ja korjataan ja saadaan paikalleen. Parhaimmillaan tämän toimenpiteen jälkeen vuoden kuluttua, niin olkapää toimii taas niin kuin ennenkin. Sitten mulla oli vielä tämmöinen, niin tässä näkyy kuva vielä tästä käänteisestä, eli tässä nähdään röntgenkuva tilanteesta, jossa tämä nivel ei ole enää paikallaan, että tämä pallo on noussut aavistuksen ylöspäin suhteessa tähän lapalun nivelkuoppaan, eli käytännössä tämä kaari tässä alhaalla niin pitäisi olla yhtenäisesti jatkuva. Nyt tämä niin kuin nuppi on selvästi ylempänä kuin tuo nivelkuoppa, eli se jänteistö ei ole enää kunnossa, eikä se toimi, siinä on repeämä, ja siinä tilanteessa on käytetty tämmöistä käänteistä mallia, jossa tämä lapaluun puolella on tuo pallo, ja sitten täällä olkaluun puolella on vastaavasti se kuppi. Sitten vielä viimeinen tämmöinen aihe, joka on sekin lisääntyvä valitettavasti, eli olkaluun yläosan murtumat. Olkaluun yläosan murtumat on kolmanneksi yleisin murtuma, mitä me kohdataan tuolla sairaalassa päivittäisessä työssä. Lonkkamurtuma on ehdoton ykkönen. Sitten on rannemurtuma. Ja sitten on tämä olkaluun yläosan murtuma. Ja se vähän riippuu siitä, että miten siinä kaatuessa sitten sattuu tulemaan. Jos on hyvin nopea, ottaa ranteella vastaan. Sitten jos on vähän hitaampi, niin sitten tulee olkapäälle. Ja sitten jos ei ehdi ollenkaan reagoida, niin sitten tulee lonkalle. Ja näin tämä menee, että näitä tulee jatkuvasti lisää ja sitä varovaisuutta todella niin kuin kaivattaisi. Nämä vammat ei tapahdu ollenkaan kaikki liukkaalla, vaan ne tapahtuu matoreunaan, kynnykseen, sisätiloissa, kompastuessa. Eli sen tyyppistä harjoittelua ja lihaskunnon ylläpitämistä ja sitä todella tarvittaisiin, jotta me voitaisiin estää näitä vammoja tapahtumasta. Ongelma on siinä, että kun tämmöinen olkaluun yläosa vanhuksella murtuu, niin se luu on usein niin hauras, että se ikään kuin hajoaa kappaleiksi se koko olkaluun yläosa. Se on niin kuin tässä kuvassa niin neljässä eri palassa. Ja ne on semmoisia paloja, että niitä ei enää pysty. Se on vähän niin kuin munankuorta koittaisi ruveta liimaamaan yhteen, että sitä ei käytännössä enää saa kasaa. Ja jos on tämmöinen neljän kappaleen murtuma, jos on ikää 70 vuotta ja on hauras luuaines, tyypillisesti naispotilas, niin silloin hoito on käänteinen tekonivel. Eli sitä ei pysty tavallaan kokoamaan enää sen jälkeen sitä omaa ehjäksi, vaan sitten täytyy turvautua sitten metalli- ja muovikomponentteihin. Ja tämä on valitettavasti lisääntyvä vitsaus. Eli tämän tyyppisiä vammoja, tapaturmia tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Meillä on ennustettu väestön ikääntymisen maksimi on 2030. Eli siihen asti jatkuvasti tulee enemmän ja enemmän ikäihmisiä ja myöskin sitä myötä niin näitä murtumia. Mutta niitä voi tietenkin välttää, jos pystyy, jos sitä ennaltaehkäisyä siinä onnistuu. Noin loppuun lyhyesti. Mä tässä on aikani käyttänyt, niin sanoisin ihan yhteenvetona, että olkanivelen vaivat on tosi yleisiä, niitä on kaikissa ikäryhmissä, mutta erityisesti sinne vanhusikään painottuen.
tähän tutkimukseen kuuluu aina se historia, mitä on tapahtunut, huolellinen tutkimus sen olansuhteen ja sitten näitä röntgenkuvia, niitä me aina halutaan nähdä. Se on välttämätöntä, jos olkaortopedille lähetetään potilas. Jos olkapäässä on selvä mekaaninen oire ja siinä on joku tapaturma taustalla, niin silloin leikkaushoito ja olkaortopedi voi olla oikea osoite. Parhaimmillaan tulos on hyvä, mutta vastaavasti jos ei ole mitään tapaturmaa, on tullut pikkuhiljaa, on vähän kolotusta olkapäässä, niin ehdottomasti tämä liikehoito, ryhti, lavat, lihaskunto, treeni, niin se on se paras hoito, mitä voi olla. Ja toimiva jänteistölihaksisto, niin se on se voimavara, mitä sillä olkapäälle joka tapauksessa on, oli se leikattu tai ei. Mä päätän tähän. Kiitokset. Mielenkiinnosta.